Kalenterivuodelle 2026. Linopiirroksiani ja pastelleja. Timo on valinnut suomalaisia sananlaskuja. Tammikuussa valkoisia revontulia. Helmikuussa aurinkoa. Laiskan nimen täällä saa, vaikkei mitään tee. Maaliskuu, vettä, taivasta, lintuja, kaloja. Huhtikuu, pispalaa, kuu. Toukokuu, sydänpilviä. Kesäkuu, Pispalan pihaa ja lentäviä kissoja. Heinäkuu, munasta kuoriutuva kissa. Helppoa heinäaikaa, kun muuta ei tarvitse tehdä kuin niittää ja haravoida. Elokuu, punainen taivas ja kissa puussa. Syyskuu, ötököitä. Lokakuu, auringonlaskua, lintuja. Marraskuu, pispalaa, sudenkorentoja. Ja joulukuu. Itselleen kissa kiusaa tekee, kun puree omaa häntää.